Nyt ymmärrän! Entäs Trixie on? Et sitä kulutettu lainsuojata hänen täytyy yrittää päästä karkuun ilman, että kukaan näkee hänet, että enhän lainakäyssä siirretään vajasta Ei hitsi, tää on vaikeeta. Spike, missä olet? Ah, Trixie, mitä hän teki? Oh my gosh, okei, Twilight, mieti! Mihainun ei olisi pitänyt... Kirjassani ei tällaisesta tajista tällaisesta... Nyt ymmärrän! Entäs Trixie on? Et sitä kuullutta lainsuojata? Hän täytyy yrittää päästä karkuun, että kukaan näkee häntä, joten hän lainaa kihoisi siirretä, hän yrittää... Mitä? Joo, pitäisikö hakea lasit, että näkis lukkeekin näitä tekstejä? Oh-oh, seikkailu alkaa jo vo... Ei muiskrakkeja. Aivan. Taas se aikaisin. Mä en ole sanonut tuota sanaa nopeasti. Nyt ymmärrän! Entäs Trixie on, et sitä kuulutte laisuja? Hänen täytyy yrittää päästä karkuun, kun kukaan luottaa. Spike! Meillä ei ole aikaa tähän! Minun täytyy löytää vatsaloistu! Vaikka pientä apuni olla saattaa, teen mieluummin mitään kuin en mitään lainkaan. Ei mitään kuin jotain. Millä he oli edes mennyt vielä siis? Ei oikeesti, miten toi voi olla vaikeaa! Vain siihen asti, kunnes löydän miksi mä sanon koko ajan vatsaloistuu? Vain siihen asti, kunnes löydän vastaloitsun. Toistaiseksi en ole löytänyt mitään hyödyllistä. Auttaisi, jos tiesi... Miksi mulla pitää mennä aina pieleen pitkissä replikeissä? Nyt ymmärrän! Entäs Trixie on, et sitä kuulutte laisuja? Hän ei täytyy yrittää päästä karkuun, kun kukaan luottaa.